Finaalipäivä on täällä. Viimeisen kerran yhteislähtö on Bromarvin satamasta, mutta ennen sitä vilkaistaan kilpailutilannetta ja lähtöasetelmia päivään. Voittaja ei ole missään nimessä vielä varma, sillä vikana päivänä on 7 pistettä vielä jaossa. 5 Big Fivesta, 1 haukimäärästä ja finaalipäivän isoimmasta hauesta saa vielä ekstra pisteen. Eli jos jalka osuu lankulle oikein kunnolla, voi jopa 0 pisteestä nousta kärkipaikalle muiden ohi. Viisi joukkuetta lähtee liikkeelle Bromarvin länsipuolelta, ja vain Schwarzonker Garmin on valinnut itäpuolen. Viimeinen päivä Every Bike Countsia. Ja joko meillä kävi muut tietää jotain, mitä me ei tiedetä, tai sitten me tiedetään jotain, mitä muut ei tiedetä. Mutta oli vapaa-valintainen ramppi Bromarvi, itä- tai länsipuoli, ja 5 muuta joukkuetta meni länsipuoli. Me mentiin Tomin kanssa ainoalta itäpuolelle. Me ollaan treeneissä löydetty hyvin itäpuolelta kalaa. Meillä ei ole mitään syytä tehdä millään muulla tavalla, koska me ollaan tähän mennessä pärjätty hyvin. Me ollaan löydetty Lahden keskustoista hyviä ruovikoita Garmin elektroniikan avulla ja niitä me lähdetään kalastamaan. Me ei niitä edes treeneissä niin kalastettu, koska me tiedetään, että se ruovikko on tällä hetkellä niin kortilla, sitä on niin vähän tuolla Lahtien keskustassa, että siellä mistä sitä löytyy, niin se on automaattisesti sellaisia kalankeräyspaikkoja. Meillä on hyvin auki vielä, lähdetäänkö me kalastaa määrää tai kokoa tai mitä ikinä. Me joudutaan vähän tässä nyt kattelemaan säätä ja sitä purua seuraamaan ja yrittää omien vahvuuksia ja sen tekemisen kautta rakentaa sitä taktiikkaa. Varsinkin nyt kun meillä on semmoinen etu, että siellä ei kukaan käytännössä, me tiedetään määräpaikkoja, me tiedetään ison kalan paikkoja. Ja lähtökohtaisesti kukaan ei ainakaan muutamaan tuntiin ole tulossa tänne meidän puolelle, niin me saadaan aika vapaasti täällä nyt miettiä, miten me tehdään. Että tunnin pari on vielä pilvessä ehkä. Mahdollisesti tunnin pari, mutta se tulee tuosta pois. Tuolta tulee jo kirkasta. Ei mitään. Me lähdetään voittamaan tänään. Kyllä. Welcome to episode 5, the last day of this Every Pike Counts. It's been like 2 hard days, but we think we have 3 points to the last day, and we don't know because there was a blackout from after the half day yesterday. So I believe either we are. I think it's going to be really tight in the front right now. Maybe 1 or 2 points difference. And this last day, the biggest pike gets an extra point. So it's really important we have to catch 4 points. At least 3. Yeah, and we're not going for numbers today. We're going for a big pike like yesterday. Pre-fishing, Alex got a nice 1 meter fish. Yeah. We left that spot be alone. We saved it for today. Then we saw a really big pike just outside on where the herring goes. So I think in the morning now when it's cloudy, we're gonna have to try that spot because that's a 1.20 meter pike almost. That was like a 12-13 kilo fish. So we have a date with that fish. Yeah. And also what makes it interesting is we have 5 boats on this side of Bromarv, which is 1 too much, I think. Tänään ollaan Bromarvissa. Aamu sarastaa. Tunnetaan myös Villevatin saaristolla. Tänään me lähdetään rokkaamaan. Älkää liikaa. Täältä voi saada yli 70 senttisiä haukkia. Tää on siitä kiva. Villevatti kotiveet, eikä ole paineita. Ei yhtään. Eilenkin sä sanoit noin. Kotivesi. Mulla on kotivesi. Koti on siellä, missä sydän on. Ja polkaistaan Every Pike Countsin finaalipäivä käyntiin. Muista painaa jo valmiiksi videolle tykkäystä sekä kanavan tilausnappi pohjaan. Tämän vuoden Every Pike Countsin tarjoaa pääsponsorimme Happy Angler. Revolution Race, ulkovaatteet joka keliin. Mercury, parasta perämoottoriosaamista. Kuivalihakundi, ronskia evästä kalareissuun. BKK, Nokko sekä Bromarv Gård.
heitellään tämmöstä aika syvää reunaa, kirkasta vettä ja minkä takia tää valikoitu aamulle, tää kirkasvetinen paikka, niin taivas on ummessa ja vähän tuulee, niin nyt koitetaan tätä, saisi heti aamutuimaan tuntumaan siihen vähän parempaa kalaa. Katsotaan, jos selvitään tästä päivästä ilman vastoinkäymisiä. Me ollaan nyt saavuttu Akun kanssa mestoille. Joo, Bromarvissa ollaan. Uutta seutua totta kai taas meille. Katsottiin eilen illalla, nyt tehtiin vähän parempi suunnitelma mitä eilen Tammisaaressa. Meillä loppui vähän paikat kesken ja nyt me saavuttiin tänne ekalle ja heti tässä ekalla penkalla niin on jotain isompaa särkikalaa paljon. Lahnaa tai jotain muuta vastaavaa. Eli niinku ruokaa isolle hauelle on. Muutenkin tää on aika hyvän näköinen mesto ja ainakin aamupäivälle meillä pitäisi olla tässä ihan potentiaalista paikkaa mitä heittää. Kyllä. No niin. Eikä kun lähdetään vaan. Joo. Miten se olisi pizza? En mä jaksa. Niin. Nyt pitää. No ei sun tarvitse kyllä jaksaa syömään. Sä oot niin monta pizzaa jo velkaa mulle. En oo. Oothan. Mistä syystä? Yhden oot velkaa. Niin, mutta sehän kuitattiin sillä louhikkoheitolla. Ei. Sähän söit sen pizzan ja sen louhikkopizzan. Mikä juttu tää nyt on? No eihän me nyt voidaan jälkikäteen sitä louhikkopizzaa ruveta lunastaa. Tää? Sä heitit louhikkopizzaa ja sit mä vein sinut pizzalle, niin miten sä voit niinku olla sitten saamatta sitä? Aika mysti. Mä voin jo tarkistaa sitten siinä formaatissa, kun se tulee ulos, että miten se meni. Kala. Muista sitten liiderit. Joo. Ei jäänyt kiinni. Ei jäänyt, ei. Sulla on? Oh. Tarviiko? Ota vaan. Älä sieltä. Mene ihan sinne alas. Höp. Mulla on vaikea kelata siitä sormien läpi. Ensimmäinen kala. Pieni. Tomilla oli tossa toisella puolella kans. Tässä tosiaan ei tiedetä, että mennäänkö minkä pisteen perään nyt näin alkuun, mutta määrää tässä näyttäisi olevan. Ehkä kokeillaan sillä hetki. MacGruber Pike on oma henkilökohtainen suosikki tämmöiseen vähän pilviseen säähän ja vaihtelevaan säähän. Ja sitten jos on kirkas vesi ja kirkas sää, niin sitten mä käytän Rügenherringiä paljon. Totta kai sarjassa löytyy paljon hyviä värejä. Nämä on omat suosikkit. Kannattaa mennä lähimpään kivijalkaliikkeeseen katsoa niitä eri värivaihtoehtoja. Sieltä löytyy varmaan kaikkiin vesistöihin, järviin, jokiin, merelle ja kaikki säihin oma preferenssi ja mieltymys. Yeah, so this is the spot where we saw in tradings a really big fish, a herring pike. My 106 yesterday, it was a baby compared to this fish. This could be a 120 fish. Net? No. Yeah. It's big then. Let's just take it. Yeah. You see? Look at this pike. The bite marks are insane on this pike. 81. 81. Yeah, there you go. Nothing. That would have been a point. Good, Alex. Bra jobba. Onko hyvä? Otti läheltä, jumalauta. Ei oo hyvältä valinut. Ei. Silloin mun mielestä ottaa aika läheltä, kun tän verran on siimaa jäljellä. Kun vastarin mä vedän, niin silloin narahtaa ja alan itkee. Hei älä mee, mä hajon kohta palasiksi. Hei älä mee, pysy tällä kertaakin. Älä mee, tai viet multa kaiken. Ilman sua minä voittaa en voi. Voittaa en voi.
Apu. Voittain. Kiitos. Ei ole mikään jättiläinen, mutta ensimmäinen kala kuitenkin. Saan. Laita siihen vaan, niin mä polin jalan päälle. 62 senttiä. 63 jo. 63. Eka hauki viimeiseen päivään 63 senttiä. Mikä iso, mutta se on kala. Tästä aloitetaan ja ei me olla kalastettu vasta kuin 10 minuuttia. Tästä mennään. Merkataan listaa, jos vaan löytyy se lista. FP. Mud. Fight. Tää taas Laitinen soitella, mä kysyn mitä nämä merkinnät tarkoittaa. AH tai JK. Joo, se on ainoa mikä tosta saa selvää noista meidän merkinnäistä. Kyllä meidän tuolla. Tää leaderi on tarpeeksi ylettää ottaa vähän kaavempaa. Mukava kun ei meidän Lahdessa ketään muuta. Siellä on iso täkykala tässä. 10 metrin veneestä eteen. Mainiota. Motorkaiden alla on jo heti täkyy. Siinä edespäin on vissiin joku pikku haukikin 10 metrissä. Siihen. Tuli vaahottaa meidän mesta. Kyllä uskotaan vähemmälläkin. Ei tarvi huutaa. Yhtäkäisiä kuin mökkiläiset täällä. Voihan se olla, että on liian myöhäistä jo tämmöiselle paikalle, että tää olisi toiminut sitten niin kuin vähän aikaisemmin keväällä. Niin, ihan mahdollista, kun tää on oikeesti aika pieni tämmönen perää tässä ja tosi matala. Niin. Mut se, Voi olla, että kalat on käynyt täällä vaan kuteen, sitten syönyt hetken täällä ja sitten lähtenyt jo vetää. Että... hetki vielä tässä ja sitten vähän ulommalle paikalle. Jep. Pieni. Kato, olisiko nyt vähän joku isompi heukkaus tätäkin? Mitä? Kala. Parempi. Oh! Nehän otat me haavi. Tuu mun oikealle puolelle. Odota, katsotaan vähän mitä käs. On hyvä kala. Ai vittu! Oi! Ai. Hoho. Oh, ei voi mitään. Metri. Se oli jo yli metrin kala. Oli metrin kala. Se oli 1,5 metriä ehkä. Metri jäi haavista. Sopiiko, että me tullaan tonne taakse haavittaa? Joo. Tehdään jatkossa. Tossa joutuu niin paljon. Toi on niin korkea ja sitten joutuu niin paljon kun joutuu hyppää ja juoksee ja muualla. Follow there. That didn't strike. Thank you. Justin, you see the last again. That's why I just put the hook so back as it went. Yes. Käydään vähän näykkimässä, että ei ole kauhean helppoa nyt kalastusta. Vaikeutta lisää myös se, että keli kirkastuu ja pilviverho siirtyy sinisen taivaan tieltä.
Yeah. It's the fish. No, it's not. No, is it sideways? Ah, it's a 90 fish. Wow. Oh, take the leader. Just don't worry. Take the other net from there. It's 85 or something. I thought it was gonna be because it's so strong. Yeah? Yeah. Thank you. Yeah, it's over 80. Yeah. Good job. Thanks. 1, 2, 3, 83. 83 senttiä. Gator on nyt löytänyt purulla olevaa haukea ja ainakin muihin verrattuna ihan hyvä kokoistakin. Tässä vaiheessa päivää 80-senttiset riittävät toki pisteille, mutta mikäli kirkas keli passivoi haukea entisestään, nämä voivat olla yllättävän tärkeitä kaloja kisan lopussa. Leader touch. Vaihto ahveneen kannat. Yes. Ei ollut koolla pilattu tuo kala, mutta päivän ensimmäinen. Kala! Kyllä se kato se ahven, mikä sieltä ui tuon ärsykevärin perässä, niin tämä esittää nyt hänen veljään tai siskoaan. Kyllä ne tänne päin kääntyy. Siellä on Abun tiimi. Tuolla noin. Mikä tuo on? En mä tiedä, näyttää, että apuveneestä olisi taas lentänyt jotain tavaroita. Hanska. Karosen fileeraushanska. Hyvin jäänyt ilmaa tuonne sisään. Wonder grip. Haisee kyllä hauen limalle. Paha juttu. Team Apu. Mulla on teidän tavarat. Tarkoitus oli mennä tonne vähän saarien väliin vähän pidemmälle, mutta ajattelin, kun tässä näytti ihan ok, että otetaan tähän ja lähdetään tästä regaamaan, niin kuis ollakaan apuvene meni tosta Rakkolle vähän. Yes. Kato. Apuvene meni ohitte ja paino tonne sisään ja veti kahvan pystyyn, eli vei meidän paikan niin sanotusti. Tossakin on kasvia tossa penkassa. Ja siinä ei ollut mitään syytä, miksi se hauki oli siinä, se vaan oli siinä. Siinä ei ollut kasvia, ei mitään. Usein se iso kala on siellä, mistä sitä vähän odottaa. Juuri näin. Sen olisi voinut saada iskemään. Kaikkein tiheimmästä lahnaparvesta se on vaikea kala. Ui vittu! Se on hauki. On. Se on mittalautakala. Komea kala. Hieno haavitus. Joo. Puhutaan kiirekalan tämän koko päivän. Joo. Täällä. Juuri näin. Nyt koitetaan olla mahdollisimman hiljaa. Alumiini vasten alumiinia. On vaikea olla hiljaa. Älä mene yhtään pidemmälle. 73. 73, joo. Kato, kun on paksu selkä. Joo. Vielä hauella myös. Se on 10 senttiä aina ylöspäin tuon kalan paino. Se oli 63 ja 73. Tämmöisellä se äskeinen hauki tuli. Merkli on Chilla Glider. Tässä likasärki.
Mudjösen. Se olikin paskasärki, mutta se oli se vihreä. Ei. Mulla on ihan vittun tylsät koukut siinä. Tää oli ainoa vittu terävät koukut. Pelataan varman päälle, Antti, nyt. Joo. Aika loistavan tuntunen on nyt, kyllä on tämmönen utunen aamu, odotellaan vaan noin isot hauvat alkaa ruokailemaan. Sitten se kirkastuu tuossa keskipäivän puhelun paikkeilla, niin sitten vaihdetaan vähän, ja mennään strategian mukaan, vaihdetaan vähän kalastusalustaa vähän sen mukaiseksi suojaisammaksi ja ruohoisammaksi ja näin poispäin. Kovat odotukset on tälle päivälle. Kokeillaan tällaista nyt, jos saataisiin tässä siitä lähteä kelaamaan, niin se on siinä tossa jossain pohjassa. Ja pitäisi se aistia. Hienosti näkyy tuo sähkökoneen häiriö. Etupuolella se voi tonne päin. Jää. Koukun kunnolla, kun irtos heitos. Sinne ja meneekö se edelleen eteenpäin? 12, joo. 12, eli kehitetään ainakin 14. Niin kyllä vahva tuo potku, että se liikuttaa vettä ja aiheuttaa varmasti semmoista värinää sinne veteen. Niin vaikka on sameeta se vesi, mutta sitten mä luotan siihen, että se hauki niinku kylkiviiva-aistilla tunnistaisi, että nyt täällä ui hyvää saaliskalaa ja sen perusteella sitten löytää tän kyllä, vaikka ei olisi niin erottuva väri. Mutta nyt meillä on taas vähän, niin kuin ollaan pyrittykin siihen, että heitetään vähän erilaisia koko ajan, niin nähdään sitten, että mikä toimii vai toimiiko mikään. Kyllä. Mutta näillä mennään. Nyt kävi kala. Kävi. Päivän eka tärppi meikällä. Vielä oli jätkä hereillä, mutta ei vaan jää. No mennään siihen reunaan. Semmonen tökkäsy just, ei ollut taaskaan semmonen, että nyt tapaan sut. Eka heitto tonne ison kaislan reunaan, niin sieltä heti. No mennään tohon ankkuriin siihen. Tuleeks perässä? Pääyhteistyökumppanimme Happy Angler tarjoaa Every Pike Countyssa nähtäviä vieheitä ja välineitä alennetuin hinnoin. Suuntaa siis ostoksille Suomen laajimpaan kalastusvalikoimaan ja hyödynnä tarjoukset sivulta happyangler.fi. Se olisi voinut olla 100 kyssäkin. Kyllä se mun mielestä oli niin iso, että se niinku... No, niitä aina puhuu isommaksi sitten, en mä tiedä. Mutta kyllä se niinku... Kyllä se niinku... Meidän EPC-taivaan viime tältä kaudelta kyllä toi isoin kala oli niinku ihan heittämällä. Toisaalta tässä on taatusti jokainen muukin jengi tämän kisan aikana pudottanut isoa kalaa, nähnyt isoa kalaa. Olihan mulla eilenkin semmonen 105 ja 110 välin. Koukkas siitä mun viehen edestä ja jäi vähän alahuulesta kiinni ja vastaris repäsi sen. Eihän se ollut missään vaiheessa kunnolla kiinni. Nää nyt täytyy ottaa, ne täytyy niellä, ne täytyy unohtaa. Niistä täytyy oppia. Ei se mitään. Edelleenkin. Mä uskon, että kukaan juhlin määrällä tuolla länsipuolella. Me saatetaan saada tänään semmonen 15-20 kalaa, jos tää tästä lähtee rullaan jossain vaiheessa. Veikkaus länsipuolen meiningeistä meni suurimmaksi osaksi oikein. Mutta poikkeuksena on Team Daiwa, joka paukuttaa nyt hyvällä tahdilla haukea näytille. Tätä menoa Schwarzonker Garmin saa tehdä täyden työpäivän, jos he haluavat haastaa Daiwaa määrässä ja napata määräpisteen uudestaan. Onkin liiteri. Joo, liiteri. Touch. Punainen rokka. Red Tiger. Lazy Shad 15 senttiä. Ensin tuli kala, mikä oli häjintuskin isompi kuin kumi ja
No, ei tuo äskeinen käynyt paljon isompi olla. Semmonen. Toimii. No, yksi puuttuu kokonaan. Jos pitää leikkiä. Se on varmaan kun se eilen osui silloin, se on voinut tulla sinne pian halkeamaan ja sit se ei tuot painetta, kun kuorma päällä, niin se taipuu, sen tuntee, että se lapa taipuu. No se olisi kyllä kiva. Jotain. Kun ne jäi eilen hain, niin ne jäi sinne koodin jääkaan. Onko mitään sanottavaa nyt tähän hetkeen? Pientä vastustusta. Pientä vastustusta. Team Räpälä. No. Ja ruokasaappi. Wolf-kuljetus. Sekin vajaa. Kiitos. Recovery drink. Tällaista on kyllä. Tästä tarvii nyt kyllä recovery. Se voi auttaa. Pidetään vieheitä vedessä, niin voi sattua ihmeitä. Sorry? Yeah, I try to go slow, but I take us out a bit. That can be... Is it? Yeah, just in case. That's a long pike for a little guy. Just sen päälle. 71. Adios. It only blows in a certain area where it goes out from there channel. That's where it's blowing from. The wind. You know, from there, that channel. All the others, you drive 100 meters up, it's like no wind. Yeah. Yeah. That one feels better. It feels better, but it can. But take a net just in case, because it feels so weird. But it's Maybe 80. Yeah. maybe high 70. Oh fuck! I'll take it anyway. Seitenkuusi. 76, todella vihane. 76. Onko haave? Ei. Tuo oli hyvä tärppi. Päivän kolmas. Joo. Kolmas kala. 70 suurin piirtein. Korttikala, mutta ei mitään. No joo. Tultiin takas tähän reunalle, missä mulla oli se iso menetys ja mulla oli MacGruber Pike siinä vaiheessa. Mä lähtökohtaisesti tähän sävyyn, ehkä ihan tällä kelillä, tää on vielä tummemman kelin sävy, mutta mä ajattelin, että mä laitan niin vastakohdan, kun mä löydän sille mun nykyiselle, jos se kala ottaisi uudestaan jotain, mitä se ei tunnista. Normaalisti mä laittaisin, jos ei paikkiin ota, mä laittaisin rykeherringin, mutta ne on niin lähellä toisiaan kumminkin niin kuin värimaailmalta, että nyt mennään ihan vastakohtaan. Mutta tämä näyttää toimivan hyvin. Siirryttiin pois siitä Lahdesta, rauhoitetaan se vähän, missä me aloitettiin aamulla ja nyt me ollaan ajassa toiseen isompaan lahtijärjestelmään sisään, missä on kaikkea pikkupoukamia ja pitkää kilometrikaislaa, tai oletettavasti on kilometrikaislaa. Tässä avomeren tai syvän veden ja syvän selän äärellä löytyy tämmönen kivikko, kun tuolla ajassa sisään, niin kokeillaan. Eihän sitä koskaan tiedä, jos tuolta kudulta tulevaa kala on ajautunut ulos ja sitten ne jää tämmöisiin kivikkoihin. Et oletettavasti ei toimi, me ei olla saatu näitä tänään vielä tällä
tässä kilpailuaikana toimimaan, mutta että se kala liikkuu päivästä toiseen samalla tavalla, että on luonto elää päivästä toiseen. Että esimerkiksi siellä, missä ei ollut pari päivästä ruovikkoa, voi olla kuinka paljon sitä tällä hetkellä. Että aina kannattaa kokeilla. Ei kestä kauan kopasta. Tossa on se kivi. Joo, siinä on kivi jo. Mä näen sen. Koodilla URPOerämies15 15% alennus Revolution Racing verkkokaupasta. Sieltä. On ihan hyvä kala. Tai kun ei ku... No, otetaan vaan. Otetaan vaan haavi. Älä mene keulikseen. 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 Hop. Pirtein. Jonkun verran kaveri haluaa tämmöstä short line fightia touhuta. Oh! Hyvä Ville! Vähän isompi, niin ois saanut vielä iloisemman karjasun, mut tääkin riittää. Malauta mitä työntekoa. Hei, badass motherfucker. Bam shot. First cast boom. Potkurit on rikki ja mies on rikki ja eväät on jääkaapisia. Kyllä se tästä vielä. Kyllä se tästä vielä. Bam shot toimii. Kato, vetivä langankin vähän tuolla. No, korjataan. Pieni pleidi tuolla alla. Edes pientä helpotusta Rapalan epäonneen. Ja 78 senttiä riittää tässä vaiheessa vielä pistekiinnitykseen. Mutta nyt Rapalan pitää löytää vielä isompia haukia kortille, mikäli comebackia vielä halutaan tosissaan tehdä. Joo, tää haisee. Haistappa. Haistappa. Ihan selkeä. 112 ne. Käynyt kudulla. Ei oo. Pare. Ei oo pare. No se oli siitä 112 heinän vierestä. En mä vittu tullut sua häirittää siihen. Se on jotenkin ihmeellistä varmaankin. Joo, pieno. Joo, sun pyörien. Justiin tuo on kaikista ärsyttäviä, kun se vapaa-ajan ei anna yhtään myötä. Hyvä tiks! Olipa pahahajuinen heinä. Ei, kun se haisee isolta kalalta. Jep. On se kova. Oli MacRubberi paljon tälle ja tultiin paikkaan, missä on todella matalaa, 70-80 senttiä. Tämmönen läikykäs pohja, paljon vesikasvillisuutta, semmoista heinää, mikä ei ole ihan vielä päässyt kasvamaan. Niin oli MacRubberiin monta tälliä, mutta se kala ei tullut ylös asti, niin kävi vaan pyrstössä, koska se on vähän tällaista pientä ja arkaa kalaa tässä. Tiedän ihan faktana, että tässä Lahdessa on aika kova kalastuspaine, niin se sitten vaikuttaa osittain myöskin näihin kalojen ottihalukkuuteen. Ja sitten mä laitoin tämmösen MacTail Juniorin oikein pienen teilin ja siitä sitten pikkuhiljaa sieltä nypin kotiin. Se tekee sellaista kivaa, sellaista pientä liikettä. Vähän käkimäisestä. Tää on 70. Siihen se sitten löi. Tai naulas. Se oli hyvä tärppi. Ehkä se voidaan laittaa mitalle ihan huvikseen. Edes on jotain sitten siihen näyttää. Taas sieltä vaan. Onhan se mittakala. Ihan huvikseen mitataan se. Tää voi olla vaikka pistekala. No mistä sen tietää? Mistä sen tietää? Tää on muuten rotevassa kunnossa. Saakeli! On muuten rotevassa kunnossa oleva kala. Mä kuulin, että sä puhut minusta.
Ja mittalaudan kastelu varovasti peukalolla varmistaen. Mitataan se nyt ihan ensimmäisenä. Oho. Ai se nyt mikään kummonen on. 78. Joo. 78, mutta kattokaa tätä. Selkeästi tuntee tuosta ja tuosta. Siellä on lahna. Se on syönnillään. Niin Joo. Siinä on iso lahna siinä. Tällä hetkellä Gator on noussut pisteissä kärkeen ja johtaa kilpailua, kun päivä lähestyy puolta väliä. Mutta kauhean isoja ei muiden tiimien tarvitse saada, kun heiltäkin alkaa kaloja tippua kortilta. Only big bite counts. Nyt kävi kyllä. Joo, niin. Vittu. Onko iso hauki? Ihan vittu hirveä. Koita nyt saada jäämään. Tulisiko perässä nyt, kun se noin monta kertaa löi? Joo, se ei ollut ihan semmonen kuin se eka. Ja mieluummin metri 9 kuin metrinen. Ui saa. No niin, ja siellä. Aina kun pärisee. Tässä tossa niitä on niinku useampia. Miten mä oon heittänyt Mä laitan monta 2 kertaa. koukkusen rikin kohta, koska oikeesti... Mä oon heittänyt tuonne monta kertaa, enkä oo saanut kuin yhden Joo, tärkeän. laittaa Eikä pieni. vetää koko ajan. Puolen metrin hauet ei syö noissa. Näkee ketkä pärjää. Reilu meni. Scandinavian Tackle lähti päivään jaetulta kärkisijalta, mutta tilanne ei tällä hetkellä liian hyvältä näytä, kun yhtään haukea ei ole saatu ylös asti. Ja jos on vaikea päivä, niin se Kasilan alkavakin voi riittää oikeasti top 5. Tuossa niinku 18 metrissä on täkykalaparvi, ne pörrää sen tällä puolella tässä. Me ollaan vähän niinku vahingossa liian lähellä. Joo. Ei tuo ole liian iso tähän tilanteessa. Ei se toinen mikä iso ollut ja toinenkaan välttämättä ollut metriä, mutta ne olisi ollut kyllä hyvin lappukaloja. Joo, kyllä tässä kohtaa päivää kelepais. Mulla on joku idea, mikä se nyt oli. Aamulla tuli niin kiire lähtö taas tunnetusti. Oli mukamas jotenkin vauhti päällä, niin unohtui eväät jääkaappiin. Niin tultiin äkkiä eväät, että saa poika syötävää tähän majoitukseen. Ja majoitusisäntä on tehnyt erittäin hieno hiekkaranta, tämmönen todella pitkä. Mut sitten on komea penkka, missä on vähän vesikasvia, niin pakkohan sen on heittää muutama heitto. Testaa. Siellä on vähän vesikasviakin. Miksi se voisi olla haukikin? Kokeillaan tosta toinen. Mennään vanhalla old school tyylillä. Jerkataan ja vatkataan ranteet kipeäksi. Näkyy tuollaisia tummia länttejä siellä täällä. Meillä on niinku vähän pikkusen päälle metri vettä tässä keulassakin nyt. Ei se mitään. Ja lui saaliskala aivan saatana. Tsekkattamme näyttää. Meritouta. Oi vittu, nyt on iso kala! Antti. Joo, me ollaan taivasankkurissa. Oi. Ota rauhassa, mä tuun ottaa sen haaviin. En mä ota rauhassa. Päivä iso. Kala on siima päässä nyt. Oot sä lähä jo? Mä oon täällä. Ai niin hieno. Päivän isoin kala. Tulee haaviin kohta. Oi se. Ei se mikään metrin kala, mutta päivän iso. Oi. Ihme, et se irronnut. Ei ihme, ettei irronnut. Jatkassa kalastusta. Meillä on aikaa 8 minuuttia. Se oli niin kuin ääripitkällä heitolla. Kyllä. Ja nappas paukaatti, heitit melkein suoraan suuhun. Kovaa myötätuulee kiskasi tonne ulospäin niin paljon kuin käsistä lähti. Ja 2 erkkiliikettä ja Patamien hauki on irrottanut itse itsensä. Tulee. Onhan se pitkä hauki. Oi, se on 8 senttiä yli. On se. On se 84.
Tämän päivän paras ainakin toistaiseksi ollut tää Berkeley Chilla Glider Jerkki. Ja on aika katsoa kilpailutilanne päivän puolivälissä. Viimeisellä kalalla Abu nappasi isoimman hauen paikan 1 sentin erotuksella Gatoriin ja samalla tiputti heiltä niin ekstrapisteen kuin 7-6 senttimetrin hauen kortilta. Nyt käy kilpailu jännittäväksi. Viimeiseen jaksoon lähdetään todella kutkuttavista asetelmista, kun Schwarzonker, Garmin ja Gator ovat kärjessä 5 pisteellä. Abu ja Scandinavian Tackle ovat heistä 1 pisteen päässä ja myös Daiwa ja Rapala ovat avanneet pistetilinsä. Mitä tahansa voi vielä tapahtua viimeisessä jaksossa. Last cast of the day. No. The last cast of the episode was it? Yeah. Not of the day. Nyt alkaisi olla 5. jakso paketissa ja meidän osalta ei varmaan hirveämmin ollut nähtävää siellä, että toivotaan, että muut on saanut jotain näytille. Ei tietenkään liikoa, että meillä on vielä mahdollista nousta. Että Nähdään finaalijaksossa. Morjes. Ciao. Mä jään hetken, ei se haittaa. Hyvät katsojat! Ensi viikon torstaina Every Pike Counts huipentuu 3. kauden viimeiseen jaksoon, jossa kruunataan mestari vuosimallia 2023. Luvassa on äärimmäisen jännittävä loppuhuipennus, josta ei viime hetken käänteitä puutu. Varmista siis tilausnappia painamalla, että et missaa hetkeä, jolloin 6. ja viimeinen jakso tärähtää kanavalle ensi torstaina. Siihen asti näkemiin!